Siinä on koko perhe saman skootterin kyydissä. Onneksi on kaikilla kypärät. Se on ihan hienoa. Tämmönen ei oikein onnistuisi Suomessa kyllä, mutta täällä on mahdollista. Sillä on unileluukin vielä tuolla nuoremmalta osa. Vai onko sillä jotkut hanskat, kun on niin kylmä. Ei taida olla kuin 30 lämmintä. Komiat tohvelit on. Tämmöiset taimaalaiset kroksit jalas. Tää on ihan tyypillistä, vaikka se on kyllä aika paljon vähentynyt toi skootteriliikenne täällä, mutta jäätiin Hondan kanssa niinku seisomaan kun se lähti. Lähti kuin hauki kaislikosta. Joo. Niin skootterit on vähentynyt mun mielestä, että autokanta on kasvanut aika paljon. Ja sitten enää ei lavalla matkusteta silleen niin kuin ennen oli valla. Jokaisen pikapin lava täynnä porukkaa kun ajeltiin. Että siinä se matka taittuu. Täällä on paljon noita Fordin rangereita. Pikappeja, että niitä näyttää olevan suhteellisen paljon. Ei niitä nyt niin paljon ole kuin Toyotia vielä, mutta ja Isutsuja, mutta kyllä niitä aika paljon täällä on. On kuulemma edullinen joku ties sanoo, että sen takia niitä varmaan paljon ostetaan. Uttaradit on seuraava iso kaupunki. Sinne on noin 80 vähän vajaa matkaa. Katsotaan jos pysähdytään syömään jossain. Mutta ollaan nyt menossa takaisin Korattiin päin. En tiedä ajetaanko tänään perille, mutta aika näyttää sitten mikä on tilanne. Radit suuntaan tästä. Tienumero, oliko se nyt sitten 11? Kyllä vaan. Pitsaunolokki ja Uttaradit. Sinne päin lähdetään. Tietöitä on ollut hiukan tässä, mutta ei ole kauheasti hidastanut. Toinen kaista on ollut, tai 1/3 sanotaanko näin, niin on ollut pois käytöstä. Nyt tätä tietä mennään sitten vähän matkaa ja niin katsotaan kun päästään sinne Uttaradittiin. Tässä tuli tämmönen pikku sumppu. Olisi pitänyt mennä tosta pienestä liittymästä äsken, mutta mennään seuraavasta. Matka jatkuu eteenpäin ihan mukavasti ja pysähdytään tuohon Pitsaunolokkiin, niin ollaan siinä yksi yö ja niin jatketaan huomenna siitä sitten. Ollaan suurin piirtein puolessa välissä. Kello on nyt 6:15 illalla ja 29 lämmintä. Mennään siihen pikkuhotelliin yöpymään ja rentoutumaan. Vielä kun on lomaa jäljellä, niin se on hyvä käydä semmonenkin paikka katsomassa läpi. Täällä rupeaa ilta pikkasen hämärtää ja niin liikenne vähän rauhoittuu. Tuossa äsken tultiin tuolta, oli pientä vuoristoa siinä, niin oli semmonen päänkokoinen, olisiko se ollut betonimöhkäle tai kivi keskellä tietä. Onneksi ei osunut renkaan kohdalle, mutta kopsahti aika mukavasti tuonne auton pohjaan. Pysähdyttiin katsomaan, ei mennyt onneksi mitään rikki sieltä, että siinä oli auto pysähtynyt siihen vähän aikaisemmin, niin siitä oli eturengas kappaleina, että se oli ajanut varmaan siihen samaan kiveen. Kyllä täällä tarkkana saa olla, ettei vahinkoa käy. Eikä pystynyt oikein väistämäänkään, oli keskellä ajorataa ja vieressä oli auto just sillä hetkellä. Ja tuli silleen yllättäen.
Et matala auto kun on, niin siinä voi helposti sattua. Sitten jos olisi vähän korkeampi, niin ei olisi käynyt mitään, mutta onneksi pelkällä säikähdyksellä nyt sitten päästiin tästä kohtaa. Jatketaan matkaa vielä vajaa tunti, olisiko 3 varttia, niin 40 minuuttia, niin ollaan perillä. Pissa tauolle tähän ja tästä hotellille matkaa 13 kilometriä. Mennään tuohon Pizzaunolokkiin hotelliin. Siinä onkin hieno auto. Mikähän mahtaa olla merkki. En oo ennen nähnyt. Lumini. Se on kuin karamelli. Pikkanen koiran koppi. On se nyt vähän isompi. Tämmönen sähköauto varmaan. Ilta hämärtyy täällä yllättävän äkkiä. Se on puoli tuntia, niin rupeaa olemaan pimeät. Täällä on näitä Pangsakin huoltoasemia aika paljon, en tiedä. Tää on uusi ketju, en ole aikaisemmin nähnyt, ainakaan muista nähneen silloin 12-13 vuotta aikaa. Että tämmösiä oli silloin. Että PTT:tä oli ja selliä ja kaiken näköistä muuta, mutta tämmösiä en ole silloin muista nähneen. Joo, ei mitään. Otetaan sitten taas hiukan lisää filmille tavaraa, kun päästään tuohon hotelliin. Mennään tänne yöksi. Me joudutaan tähän nyt sitten. Pizzaunolokin, voisi sanoa varmaan niinku keskustaa tuon päätien varressa. Katsotaan millainen hotelli tää on. Luukku täältä löytyy. Toivotaan, että on ihan hyvä. Kyllä nää yleensä semmosia on. Ilmastointi toimii ja vesi tulee nätisti, niin ei siinä mitään hätää. Okay. Kohti Korattia. Kello on 10 vai 8 aamulla, syötiin aamupala tossa ja hyvin nukuttiin. Illalla jouduttiin vaihtamaan huonetta. Siellä oli ilmeisesti maalattu seiniä tai jotain. Siellä oli kauhea maalinkäry, niin päästiin sitten toiseen huoneeseen nukkumaan. Toiseen rakennukseen oli siistimpi paikkakin vielä kaiken lisäksi, eikä ottaneet mitään ylimääräistä hintaa. Se oli 790 yö siellä hotellissa ja nyt näyttää aika tummalta taivas tuolla edessäpäin ja katsotaan, se on luvannut tänne vähän kovempia sateita nyt, että saa nähdä minkälaista keliä tässä nyt on, mutta täältä on 4 sattaa suurin piirtein, voi olla vähän ylitte, niin Korattiin, että onneksi päästiin ajoissa lähtemään. Pitäisi mennä kaikki hyvin sitten, sen osalta ei tarvitse pimeässä ajaa. 23 kilometriä matkaa, reissu on mennyt hyvin ja niin oli päivää pitempi reissu mitä ajateltiin, mutta ei se haittaa. Lomaa on vielä jäljellä, niin mikäs tässä on matkustais. Vaihtelevat on maastot ja niin ihan käymisen arvoinen paikka oli kyllä toi Nani, missä käytiin, ja tuli siinä sitten nähtyä vähän muutakin, että niin ihan hyvä sen puolesta. Mutta ei tässä varmaan sen kummallisempaa. Ruvetaan työstään seuraavaa videoa. Se oli tässä vaan. Sitten morjes.